Rikku Heinin vuoden ensimmäiset treenit takana, niin miltä se tuntui palauttaa, koska tosi toimii? Siis ihan siisti oli tulla takaisin hommiin, että nyt on lomat lomailtu ja intoa täynnä taas takas duunissa. Mitäs tuohon Riku Heinos on lomaan kuulu? Siihen kuuluu tällä kertaa vanhan vamman kuntouttamista ja aika opiskelupainotteinen, että siitä koostui loma tänä vuonna. Tänään harjoitettiin vielä kevyesti, se oli varmaan sopiva startti tähän uuteen vuoteen. No joo, varmaan tästä lähdetään sitten nostamaan tempo totta kai kohti kautta. Tämä uusi vuosi tuo mukana myös uuden sarjatason, että valmistaudutaan veikkausliigakauteen. Se varmaan tuo aika paljon uutta intoa tähän valmistautumiskauteen. No totta kai joo, varmaan silleen jokainen jätkä haluaa pelaa parhaalla mahdollisella tasolla. Ja nyt siihen on taas mahdollisuus viime kauden jälkeen, niin totta kai intoa täynnä.